Hyvät ystävät, kukaan meistä ei pärjää yksin. Elämässä tulee hetkiä, jolloin tarvitsemme apua. Yhteisvastuukeräys syntyi sodan jälkeisessä Suomessa muistuttamaan, että vaikeina aikoina vahvuutemme mitataan siinä, miten pidämme huolta toisistamme. Tänä vuonna yhteisvastuun kautta ohjataan tukea ikääntyville ihmisille Suomessa ja maailman kriisialueilla. Ikäihmisistä huolehtiminen on ihmisarvon puolustamista. Näin tuemme yhteiskuntaa, jossa jokainen tulee huomioiduksi myös vanhetessaan. Pidetään huolta heistä, jotka ovat pitäneet huolta meistä. Lahjoita yhteisvastuukeräyksen.